Moro! Moro. Mitä äijä duuna? 2 huppari. Vähän kustomointia vielä. Joo, itse asiassa tässä on aivan saatana hyvä. Mitä me tänään tehdään? Me lähdetään skeittaamaan Naantaliin. Ja toivottavasti opitaan uusi temppu. Onko sä itse suunnitellut tämän? Olen. Tuli hyvä. Tuliko ihan omasta päästä idea? Tuli. Yhdistin 2 eri Omasta fonttia. päästä pistit sen omaan päähän sen Kyllä. idean. Yhdistin 2 eri fonttia ja jes. Jotenkin tuntuu, että olen nähnyt tuon jossain joskus. Joku on matkinut. Sinua. Kyllä. Itväset miitväset oterkai. Eli tähän väliin shoutout White Media. Shoutout White Media. Äijällä on prässi ihan hemopiukas. Ei. Ihan peruspiuka. Iso! No Moi, ai taas, joo. Moikka. Telu ei tullut päätyviin, tuli tikus tullon kädessä. Eli moro, mä oon Samuli ja tänään mun haastossa on Pade. Aito nahka. Ja Aito cheat. lajina meillä toimii Brain Games. Brain Teasers for all. Ei TikTok aivoille. Eli joo. Ja häviää jo paskanaama. Mitä? Kumpi on ottaa? KPS, herrasmiskivi. Mitä vittua äijä tekee? Mitä vittua? Mä katsoin, se ai katsoinkin vitun vasella, mikä. Moro. Tuli vielä yksi juttu. No. Toi visiakat tuleeko sieltä mestoilta? En mä oo ihan varma vielä. Nyt niinku teet. Ehti ne on paha. Nyt on paha. Ei saa. Nyt on. Se on paha. Noniin. Eihän se Samuli ole mitään oppinut vieläkään. Enkin se oli se puuhävistä. Niin. Veljes kuin veljes, ihan sama. Noniin, eli nyt kun on hävitty, seuraava. Rakennetaan talo. Aina viimein sitten messin, kun vittu en oo skeitata. Mikä? €350. Ei oo muuta mun omia heppoja, nää on lainahepot. Noniin, nyt ollaan menossa Naantalin ranteille. Mikä se mua kuvaa? Häh? Mikä fiilis? Mä ihan fiilis. Mikä fiilis? Ihan ok. Ollaan me menossa niinku tonne. Juu. Joo, elon toi 100 milli. Toi on vittu liian vähän. 500 milli vähintään. Joo. Jotain tommosta. Sori, mua kuvata. Joo, sori. Mikä on tän päivän challenge? semmonen, että tullaan sieltä tälleen ja sit tälleen. Joo, tai jo kuulostaa hyvältä. On saavuttu. Mikä toi on? No se A1 trukit. 87 A, tää alapääringi, tää on 93 tää yläpääringi. Aika tämmöiset jämäkät. Näitten kaa varmaan Muistitko ostaa 2 noita? hitto. Mihin malliin me ollaan nyt päästy? No siis enää vaan kiinnitetään trukit ja sitten tää homma on niinku tässä. Mennään tuohon isompaan ramppiin, mä kaadun, murran toisen lonkaan ja lähdetään tyksiin. Noniin. Tino, heit joku nätti. Kokeillaan. Joo! Mitä minä oot tosta? Se oli hieno. Mitä
Mitä mieltä? Kyllä mäkin joskus on Olli osannut, mutta toi oli ihan siisti. Mitä mieltä? Aika mid. Aika mid. Käy sä näyttää. En mä nyt pysty, mä oon vähän juonut. Niin joo, iso skeitat juopuneen. Ei. Kiitos. Ja mut sit se varmaan. Haluatko kuvata? Situpointi menossa. Voitko se selittää tässä samalla vähän? No mä itse selitin tässä. Tää yksi renkaan kiinnitys. Niin tätä tarvitaan tuohon grippiteipiin laittaa. Mitä sä painoit laakerit kiinni? 2 päällekkäin ja... Näihin kuuluu jättää tämmönen pieni käppi, että tässä tuntuu. Ettei mene liian tiketty. Moro, sä oot Milpro 86 täällä. Skeittironttien kuningas. Mä näytän teille viiva pystyyn. Mikä ton tempun nimi oli? Oi saatana! Noniin. Kumpikin on huono. Mikä on päivän temppu? 3 magniturea Olli. No koitetaan pysyä nyt hengistämme Ollien yrityksen jälkeen. Vittu, tää on helvetin huterakin vielä. Joo, niissä on usein renkaat alla, niin se vähän. Hyi vittu, tää on huteraa touhuu. Tää 2 tuntia. Siinä on sulla rukitakat. Ei. Oho! Meinas lähteä! Tohon joku hullu. Rupes vahingossa kickflippiä hakemaan. Jussi näytää! Hei, tsekakkaa. No. Mä osaan yhden tempun ja se on tälle. Kato. Kato. Oho! Venä. Kato. Tsekka. Kai siellä on pari tuntia nauhaa vielä. Juu, näiks? Juu. Tosta noin vittu lähetään, kato mä näytän. Tsekakka. Kaikki nyt hereillä oikeesti, Jussi tekee teille. Herreil, mä näytän teille tempo, minkä mä osaan. Noniin. Tää on oikeesti vitun homma. Näkee kaikki. Ootteko te vittu? Siis, ootteko te valmiit? Noniin. Kattokaa. Joo! Näitte, Nimmarin mä jaan tossa alhaalla sit. Ja miten se on mennyt nyt? Hei, tässä minun paremmaa asennonta. Okei. Miten on pyörät pyörinyt? Pyörät on pyörinyt tosi hyvin tänään. Tänään on ollut tosi hyvä fiilis. Kesäinen aurinkoinen päivä on ollut. Tultiin tänne Naantaliin skeittaamaan. Mä oon siis entinen Latvian 2005 hopeamitalisti. Kävin silloin siellä, oli vesipoika. Ja täällä on ollut kivat rampit. Katsottu tuolla menee Tinoja. Ei mennytkään. No lähellä käytiin. Tosi kiva ollut. Mulla on nyt vaan tää vodelauta tässä vähän pelottua, että mä murron mun jalat tänään. Niin siinä on se joku kirous. Joo, mut se on kaikki muuta hyvin. Nyt sieltä tulee joku skuuttipoika. Ja elämä on ollut siistiä. Meillä oli tässä vissiin joku veto semmonen, että se on tuplapäkkäri tänään. Joo, se on tuplapäkkäri tänään, eli meillä on semmonen haaste, että jos mä vedän nyt tuplapäkkäri tosta, jostain rampista, luultavasti tästä. Mä tuun niinku sanotaan nyt näkyy, että Samuli tuli tuolta. Mä tuun tuolta, mä menen tästä, mä lennän tänne. Tänne puulin puolella. Joo, tuulin puolella, eli 2 bäkkäriä. Mutta ei puhuttu siitä, että pitääkö se ländää. Eli se on 500 € betti.
Niin mä pelaan tästä yrittämään sitä seuraavaksi. Noniin. Jos näette ensi kerran kun ahaa, niin saatte olla yksityisen puolella. Tai studiolla. Ei ikin tiedä. Hei, ei mitään, lähdetään yrittää. Ei mitään, lähdetään yrittää. Kiitos. Noniin. Kiitos. Hetkona. Tommonen. Mä landaan tonne nyt. Tuntuu niin väärältä. Ei vittu, huomenna uusi on. Huomenna uusi ei auta. Huomenna uusi. Sä olen rikkonut sen heti. Huomenna uusi. Pitääkö hajottaa uusi heti? No. Ihan armuilija. Äijä tuhlaa Suomen metsien puita. Ei tää edes vittu suomalaista puut. No vittu. Tää kanadalaista tammea saatana. Kanadalaista vaahterapuun. Onko vaahtera? Alla vaahterapuun. Kyllä siellä Kanadassa sitä puuta riittää. Vai riittää? Ei kohta riitä kun vattula hajottaa. Niin, mutta siis haluatko tietää fakta? Siis kun rikkinäisistä skeittilaudoista kasvatetaan uusia Kanadan vaahterapuita. Niin kasvataan juu. Onko se hyvä Kamat kasaan ja pois. Lähetämme liikkuu. Lähetään. Kattokaa, pistää samat nipillä. On tullut joku hyvä meemi. Tommosia. Valtteri osti mulle 2 viikkoa sitten energiajuoman ton velanmaksun aika. Saisko se olla juustokierrettä? Vittiko piuhasit noin siinä? Tähän ei vittu. Mä pyysin möljää. Tää maistuukin varmaan ihan kissan kusalta. Oikeesti. Tämmöiset ammattiskeitterit tarvii hyvän ja puhtaan ruokavalion. Tästä mä saan kaikki ravintoaineet mitä mä tarviin. Tässä on proteiini, tää on vähän kalorista ja tässä on myöskin juustoa. No niin, nyt ollaan spawnattu tänne Raumalle. Täällä on pimeäkin tullut näköjään. Hei, mitä vittu ois olla Turussa enää? Ei kun Naantalis. Ei olla. Moro! Meillä on tullut 5 tykkäystä siihen meidän ensimmäiseen videoon. Hei Fade! Olisiko sulla jotain kerrottavaa? Kyllä mulla olisi. Joo, eikä taas lähdettiin. Tavoitehan oli niinku mennä tonne noin. Tonne 5 puolipaipilla. Sinne niin. Oli tarkoitus nostaa trukkit tohon paipin reunalle ja pois, mut nyt kattoo vähän lähempää. About noin kun sulla äsken. Sai laudan tähän malliin. Tästä noin nosti ja niin, no lopputulos olikin, että oltiin tässä näin. Oota hetki, katsotaan onko tää yhtään samaa asenta. Joo. Ei mitään. Oota, se oli varmaan tosta noin ja toi oli tossa noin. Vapaattia ralleen. Tässä näin sit vaan. Ensihoito odotelles. Kyllähän tää oli niinku sanotaan vuoden se maksoi mun niinku tätä kuntouttavaa työtoimintaa, elikkä CS:n pelaamista. Vittu se oli raskasta. Mitä sulla tehtiin kun sä pääsit? Eikö sut tyksiin viety? Tyksiin mut vietiin tosiaan ja ne meinas et laita tekonivel tilalta kotona omaa vähän huonoksi kunnossa ton kaatumisen jälkeen. Suoraan tosta nivelestä niin poikki ja kyllä se siinä se nyt sit on Titanin kanssa kiinni, et ei mene toista kertaa. Kuinka pitkä naula siellä? Mitä se oli? 35 senttinä about. 3 ruuvilla. Varmaan pari prikkaakin, ettei kato hinkkaakin. Tuli mutterilukijat. Kyllä varmaan Loctite 741 on siellä sinistä. Mä luulisin. Nyt toimii taas. En mä tiedä, mut
Tohon voisi jotain tulla. Noniin. Vai tulisko? En tiedä. Mitä katsoa. Tää video oli tässä kiitti, kun katoitte, moro. No toi on ihan vitu hyvä!